Lyon Ranskassa on kulinarismin pääkaupunki. Siellä voi myös tutustua korkealla olevaan kirkkoon ja käydä vaikkapa elokuvan keksineiden Lumière-veljesten talossa. Mutta siellä on myös jännä kirjapainomuseo. Lyon oli aikanaan tunnettu vaateteollisuudestaan ja kirjapainoistaan, ja tässä museossa kerrotaan paitsi tästä Lyonin kirjapainohistoriasta, niin myös painotekniikasta yleisemmin ja kaikesta, mitä siihen liittyy, kuten kirjasimista, musteista ja väreistä sekä tekstityypeistä, mielenkiintoisesti ja hyvin esille laitettuna. Taas kerran museo, joka on päältäpäin katsottuna vaatimaton, mutta sisältä todella kiinnostava.